Hello! Kiva kun tulit mun kanavalle. Tänään mä ajattelin puhua hukassa olemisen tunteesta, mun omista kokemuksista hukassa olemisen tunteeseen liittyen, mikä mut ehkä ajoi sinne, ja jos sä koet, että sä voit samaistua näihin asioihin, mitkä mut on johtanut hukassa olemisen tunteeseen, niin sä ehkä pystyt hyötymään niistä vinkkeistä, mitkä mä jaan tällä videolla. Aloitetaan siitä, että siis hukassahan sä voit olla elämässä missä vaan elämäntilanteessa tahansa. Sä voit olla valmistunut koulusta, valmistunut lukiosta, opiskelemassa, työelämässä. Sä voit olla 50-vuotias, sulla voi olla lapsia, sä voit olla naimisissa ja silti kokee, että joku elämästä puuttuu. Ja mä sanoisin näin, että vaikka se tunne on tosi ikävä ja on ahdistava olla siinä tilanteessa, koska totta kai siihen menee aikaa ennen kuin siitä tilanteesta pääsee eroon tai eteenpäin, niin kannattaa muistaa, että se on myös tietyllä tavalla hieno asia olla hukassa, koska se tarkoittaa, että sen mieli yrittää sanoa, että tämä ei voi olla kaikki, mitä elämässä on. Sulla on mahdollisuus vaihtaa suuntaa. Sulla ei tarvi olla elämässä kaikki niin kuin selvillä, vaikka 20-vuotiaana tai 30-vuotiaana. Ja näin jälkeenpäin musta on hienoa, että sä voit tavallaan muokata ja muuttaa sun identiteettiä sitä mukaan, että mikä sulle elämäntilanteessa tuntuu oikealta. Mutta todennäköisesti, jos sä oot hukassa elämässä, sanotaan, että sä oot parikymppinen, sä luultavasti selaat päättömästi somea, doomscrollaat, pingetät Netflixiä jatkuvasti, sua ehkä ahdistaa tulevaisuus, sä et näe oikein mitään hyvää tulevaisuudessa, koska se ei ole viemässä sua siihen suuntaan, mihin sä haluut, sulla ei ehkä ole tällä hetkellä tavoitteita tai unelmia, joita kohti mennä. Sulta puuttuu ehkä energia sun omassa tilanteessa, elämäntilanteessa tällä hetkellä. Ja mä täysin ymmärrän sua, mä oon ollut ihan samassa tilanteessa ehkä 5 vuotta sitten, tai oikeastaan ehkä koko 20-vuotiauden ajan, koska vaikka mä tein elämässä muutoksia, niin mä koin, että silti ne muutokset ei välttämättä johtanut mua oikeaan suuntaan, ja mä silti koin, että elämässä pitää tehdä lisää muutoksia. Ja sehän tekee sen tilanteen, että sä koet, että sä oot edelleen hukassa, vaikka sä oot pikkusen päässyt eteenpäin. Mutta se, minkä mä oon todennut tai uskon, että on johtanut siihen tilanteeseen, että mä oon ollut hukassa, niin on se, että jos me mennään niin kuin reippaasti taaksepäin elämässä kouluaikoihin, niin mua on aina kannustettu kotona saamaan hyviä numeroita. Mua on kannustettu hakeutumaan yliopistoon, koska sieltä saa sen parhaimman tutkinnon. Ja mä en oo nuorena oikein tiennyt, mitä mä haluan elämässä tehdä, ja tää on varmasti niin kuin monella tilanne, ellei sä oot niin kuin 5-vuotiaasta asti tiennyt, että susta tulee lääkäri, niin tosi moni pohtii ja pähkäilee nuorena, että mitä ne haluaa tehdä. By the way, musta on älytöntä, että sun pitää ennen tyylin lukio- tai ammattikouluopintoja tietää, että mitä sä haluat elämässä tehdä, koska silloin sä oot vielä nuori, sä haluat keskittyä muihin asioihin elämässä. Mut joo, ei mennä siihen sen tarkemmin. Joka tapauksessa mä en tiennyt silloin, mitä mä haluan tehdä, ja koska mä yritin tuoda kotiin hyviä numeroita, niin mä panostin jokaiseen aineeseen koulussa, ja se teki myös sen, että en mä oikein luontaisesti edes voinut kiinnostua mistään, koska mulla oli niin hirveä tarve vaan panostaa kaikkeen ja käyttää kaikkeen tosi paljon aikaa ja opiskella kaikkea. Ja sit kun mä muutin pois kotoa, niin yhtäkkiä mä huomasinkin, että mulla ei ole enää sitä ulkoista motivaatiota, eli siis sitä mun ulkopuolelta tulevaa suositusta, että mihin mun kannattaa elämässä mennä, vaan mä jouduinkin alkaa miettimään itse, että mitä mä oikein elämässä haluan. Se oli tosi vaikeeta. Mä olin yhtäkkiä hukassa sen takia. Jos sä koet, että sulla on näitä samoja ongelmia, eli sä oot ehkä ajautunut elämässä eteenpäin, sua on ehkä ohjattu ulkopuolelta ja sä et oikein tiedä, että mitä sä oikein haluisit elämässä ja kuka sä oot, ja sen takia sä ehkä koet olevas hukas elämässä, niin mulla on nyt sulle vinkkejä ja ajatuksia, jotka on mua auttanut eteenpäin tai jotka mä oon tajunnut jälkeenpäin, että miten siitä tilanteesta tai tunteesta pääsee eteenpäin. Numero 1 olisi se, että anna itsellesi aikaa. Se kuulostaa kliseiseltä ja tämä vinkki tuntuu tylsältä, mutta on tosi tärkeää, että sä hyväksyt sen, että sä oot hukassa. Siinä ei ole mitään pahaa olla hukassa, ja
sä et voi vauhdittaa sun polkua sillä, että sä yrität kontrolloida sun elämää ja niin oot hirveän ahdistunut ja yrität hirveällä kiireellä nyt sännätä johonkin suuntaan, vaan kun sä hyväksyt, että sä oot hukassa, niin todennäköisesti se sun polku, jota pitkin sun on tarkoitus kulkea, niin alkaa näyttäytyä. Sä keksit, sun luovuus kukkii paremmin silloin, kun sä hyväksyt ja annat itsellesi aikaa. Numero 2 olisi se, että tiedosta, että sun elämän tarkoitus on tää. Eli sun on tarkoitus olla hukassa, sun on tarkoitus kokea tää kaikki, jotta sä löydät sen sun elämän polun ja tarkoituksen elämään. Eli siinä on tosi paljon mahdollisuutta, että sä oot hukassa, koska silloin sä et ainakaan elä sun elämää ja mieti kuolinvuoteella, että tulipahan vaan suoritettua elämä, enpä oikeastaan edes tehnyt niitä asioita, mitä mä olisin halunnut. On oikeastaan etuoikeus olla hukassa, koska silloin sä voit muuttaa suuntaa ja sä voit olla myöhemmin ylpeä siitä, että sä uskalsit muuttaa suuntaa. Mun seuraava vinkki olisi se, että sä kysyt itseltäsi, että tunnetko sä itsesi. Tää on ihan äärettömän tärkeää, varsinkin jos sä koet, että sä helposti miellytät muita ja ohjaudut ulkopuolelta. Niin voi olla, että sun identiteetti ei ole rakentunut sellaiseksi, kuka sä oikeasti oot, vaan sun identiteetti on rakentunut muiden mielipiteistä, muiden arvioista, muiden ajatuksista. Joten nyt on korkea aika kysyä sulta iteltä, että tunnetko sä sun arvot, tunnetko sä sun vahvuudet, mitä sä oot tykännyt tehdä lapsena, mitä menestys tarkoittaa sulle, millaista on sun hyvä arki, minkälaista arkea sä haluat elää, tai mitä sä tekisit, jos kaikki olisi mahdollista, jos ei olisi mikään kiinni rahasta tai sun elämäntilanteesta, kuka sä oot, mikä sun identiteetti on, ja mitä kaikkia aspekteja siihen kuuluu. Ja tähän mä suosittelen käyttämään oikeasti aikaa ja vaivaa. Sun kannattaa esimerkiksi istua alas, kirjoittaa päiväkirjaa. Netissä on myös kaiken näköisiä työkirjoja, joilla sä voit käsitellä näitä aiheita. Varmaan löytyy ilmaiseksi, varmaan löytyy edullisesti. Mä suosittelen miettiä näitä asioita, koska se selkeyttää sitä, kuka sä oot, jotta sä et enää ohjaudu ulkopuolelta. Sitten kun sulla on selkeys itsestä ja sä oot oikeasti käyttänyt siihen aikaa, niin hyödynnä blueprinttiä ja opi muilta. YouTubessa, podcasteissa, mediassa, kaikkialla on vaikka mitä ihmisten tarinoita, ihmiset kertoo omasta alanvaihdostaan, ihmiset kertoo omasta työstään, omasta ammatistaan, jakaa omia työpäiviä. Selvitä sitä, että jos sulla on selkeys siitä omasta suunnasta, että tämä voisi ehkä olla mun suunta tai tämä on ehkä se, mitä mä haluaisin kokeilla. Lue siitä, kuuntele siitä, opi siitä alasta, jolloin sun on paljon helpompi saada se selvyys, että tämä voisi oikeasti kuvata sitä arkea tai sitä elämää, mitä mä haluaisin elää. Ja lisäksi vertaistuki saa suhun energiaa ja motivaatiota, eli jos joku muu on kertonut alanvaihdosta, niin se, että sä pystyit samastumaan siihen ihmiseen ja koet, että sä et ole yksin tällä polulla, niin se antaa sulle hyvää energiaa ja fiilistä jatkaa. Mun seuraava vinkki liittyy sun mieleen, eli on tosi tärkeää, että jos sä koet, että sä oot ollut aina elämässä pessimisti ja sä aina uskot siihen pahimpaan mahdolliseen vaihtoehtoon tai miksi kannattaa edes yrittää, koska ei tästä tule kuitenkaan mitään tai no mulle ei kannata olla unelmia tai tavoitteita, koska silloin mä vaan petyn, jos ne ei toteudukaan, parempi vaan elää virran mukana, jotta sä voit sit niinku positiivisesti yllättyä siitä, että elämässä tulikin jotain kivaa vastaan. Mä sanoisin, että pessimistillä ei todellakaan ole positiivisia yllätyksiä elämässä, päinvastoin optimisti, joka näkee mahdollisuuksia, niin uskaltaa myös muokata sitä omaa elämään, uskaltaa mennä niitä omia tavoitteita kohti ja alkaa näkeä sen takia tuloksia. Eli jos sä koet, että sun mielentila on enemmän pessimistin puolella kuin optimistin puolella, niin mä suosittelen siitäkin oppimaan, lukemaan, kuuntelemaan podcasteja, kirjoja, mediasta, mitä tahansa. Tämä on etenkin tärkeää, että jos sä koet nyt olevas vähän masentunut tai ahdistunut siitä sun elämäntilanteesta, niin mä suosittelen vahvasti hakeutumaan terapiaan. Mä tiedän, että on tosi vaikeaa tällä hetkellä päästä terapiaan, mutta jos sulla on se mahdollisuus ja sauma,
ja sä koet, että sä oot oikeasti tällä hetkellä esimerkiksi masentunut tai ahdistunut, niin se on tosi tärkeää päästä terapiaan. Se, mitä mä oon esimerkiksi oppinut terapiassa, niin on se, että meidän unelmoinnilla ja uskomuksilla on ihan äärettömän iso merkitys siinä, mitkä asiat meitä rajoittaa elämässä tai mihin me suostutaan uskoa, että on meille mahdollista. Mä en esimerkiksi aikaisemmin ollut unelmoinut ollenkaan, ja mä tajusin terapiassa, että hetkinen, että jos mä en unelmoi, niin mulla ei ole myöskään suuntaa elämässä. Ja koska mulla ei ole suuntaa elämässä, niin mä oon hukassa. Eli on äärettömän tärkeää, että sä unelmoit ja sulla on ajatuksia siitä, että mitä sä sun elämään haluat. Sitten toinen asia vielä, mitä mä haluan tähän sun mielentilaan sanoa, niin on se, että esimerkiksi YouTubessa on monta tämmöistä positiivisen affirmaation videota. Eli mitä se tarkoittaa on se, että sä voit toistaa itsellesi semmoisia positiivisia voimalauseita, jotka parantaa sun omaa mielentilaa esimerkiksi itsestä tai sun rahatilanteesta tai mistä vaan, minkä kanssa sä kamppailet. Mä suosittelen niitä, ne ei tietenkään ratkaise itse mitään, mutta ne voi auttaa sun mieltä positiivisemmaksi. Sitten mun toisiksi viimeinen vinkki on se, että unohda pikavoitot. On tärkeää, että sä keskityt perusasioihin, uneen, ruokavalioon, liikuntaan ja muutenkin pidät itsestäsi huolta. Se, että sä vaikka valvot yöllä 3 asti ja nukut 4 tuntia yössä, ei varmasti ainakaan helpota sitä oman suunnan löytymistä ja sitä sun paremman tulevaisuuden rakentamista. Muista pitää huolta perusasioista ja älä odota, että kaikki tapahtuisi 2 kuukaudessa. Voi olla, että kun sä alat valitsee jonkun suunnan ja sä alat menee sitä kohti, niin se sun polku muuttuu matkan varrella. Ja voi olla, että tää on semmoinen monen vuoden prosessi ennen kuin sä pääset siihen suuntaan, mihin sä haluutkin ja koet, että nyt sulla on oikeasti se tarkoitus, mitä kohti sä haluat elämässä mennä. Ja sit mun viimeinen vinkki on se, että muista, että sä et ole epäonnistunut elämässä. On tosi inhimillistä kokea olevansa hukassa. Se, että sä oot nuorena joutunut valitsemaan, että mitä sä oikein elämässä haluat tehdä, niin tuntuu mun mielestä ihan absurdilta, että sä voisit vielä silloin 10 tai 20 vuoden päästä, kun sä oot aikuinen, ajatella samalla tavalla, haluta niitä samoja asioita. Totta kai sä voit elämässä muuttaa suuntaa pikkusen, mutta semmoinen radikaalimpi muutos on ehkä vaikeampaa ja se ehkä tekee sen hukassa olemisen tunteen. Joten sä et ole elämässä epäonnistunut, sulla on aina lupa muuttaa sun elämää ja se on täysin inhimillistä ja normaalia, jos sä koet niin. Mut tässä oli mun vinkit ja mun kokemukset hukassa olemisen tunteesta. Toivottavasti nämä auttoi sua eteenpäin ja me nähdään ensi videossa. Kiitos kun katsoit. Moikka!